Tervehdys kaikki saarijärveläiset ja lähikuntien asukkaat ja vaikka nyt sitten karstulolaisetkin. Moni kysyy multa, että miten siellä Helsingissä Teemu sulla menee ja no ei kauhean hyvin kyllä. Täällä on yksinäistä ja täällä on kylmä. Sisällä ja ulkona pitää pipoa. Ei ole varaa lämmitykseen. Kaikki on kallista. Kaverit on rikkaita ja ylimielisiä julkkiksia. Tapaamiset pitää sopia niiden kanssa sihteerin kautta. Ja mulla ei ole rahaa. Mulla on alituinen rahapulaa ja se stressaa ja iho menee pilalle. Ei saa nukuttua. Nyt mä oon tulossa pian Saarijärvelle keikalle, koska mä tarvin rahaa. Siellä on keikkoja, joista sitten puolet menee hyvän tekeväisyyteen niin kuin lapsille ja yksi osa mulle ja sitten no valitettavasti loput pitää antaa sitten 2 muulle koomikolle, jotka tulee mun mukaan sinne. Ja sen mä vaan haluaisin sanoa, että mä tarvin rahaa. Unohtakaa ne lapset nyt oikeesti ja kato näihin silmiin ja sano, että et tule keikalle. Kato. Kato näihin silmiin ja sano, että et tuu Saarijärvi-saliin keikalle 16. helmikuuta. Et kello 17 esitykseen, etkä kello 20 esitykseen. Kato sinne vaan. Kato näin ja sano, että et halua auttaa niitä, jotka todella tarvii. Joko sinulla on lippu. Koska jos ei ole, voi käydä pian niin, että aika käy vähin, niin kuin se on käymässä täällä Helsingissäkin.